Moikka ja tervetuloa 100 000 tyttö YouTube-kanavalle. Tällä videolla mä haluan käydä läpi vähän Bitcoinin tulevaa halvingia, joka tapahtuu todennäköisesti ensi keväänä, ja erityisesti käydä läpi tässä videolla, että miten se halving on aikaisempina kertoina vaikuttanut Bitcoinin hintahistoriaan. Eli käydään läpi vähän sitä, että mitä siellä esimerkiksi halving-päivänä on tapahtunut ja mitä niin kuin vaikka kuukausia halvingin jälkeen tai kuukausia halvingia ennen. Ja ihan ekana voitaisiin niin kerrata pikkusen sitä, että mikä se halving on. Mä oon tänne mun Instagramin puolelle yrittänyt nyt lokakuun aikana kirjoittaa siitä taas uudelleen julkaisuja. Ja en rupea ihan näitä kaikkia avaamaan tässä videolla, että suosittelen täältä käymään lukemassa nämä ihan ydinperusteet. Mutta tosiaan siis, jos Bitcoinin halvingista haluaa silleen tiiviin paketin, niin halving on se tapahtuma, joka puolittaa Bitcoinin lohkopalkkion. Ja mä sen takia kirjoitin tähän ekaan julkaisuun halving ja louhinta otsikolla, koska jotta sä voit ymmärtää mikä on halving, niin on tavallaan pakko hitusen ymmärtää, että miten niitä uusia bitcoineja syntyy ja mitä se louhiminen on. Koska se lohkopalkkio-sana kuulostaa muuten ihan hebrealta, jos tavallaan siitä louhinnasta ei yhtään mitään tiedä. Eli mä kertasin ne tähän julkaisuun, ja tosiaan tää kannattaa käydä kurkkaamassa, mutta lyhyesti sanottuna uusia bitcoineja syntyy siis sieltä Bitcoinin omasta lohkoketjusta, kun tietokoneet laskentateholla louhii niitä. Ja tämä louhinta tapahtuu sillä tavalla, että se on niin kuin säädelty siinä Bitcoinin algoritmissa, että louhia ei pysty yhtään sen nopeammin eikä hitaammin kuin mitä on ennalta määritetty. Ja halving on sitten erityinen tapahtuma siinä, että halving aina puolittaa sen louhijoiden saaman lohkopalkkion. Sitä kutsutaan lohkopalkkioksi mun mielestä sen takia, että se on tavallaan palkkio siitä tehdystä työstä, eli louhinnasta. Ja tämä louhinta samalla turvaa sen koko Bitcoinin verkon, eli tavallaan ne louhijat oikeasti on hyödyksi sille verkolle, koska ne turvaa sen, niin siksi sitä kutsutaan niin kuin lohkopalkkioksi. Tai tämä on niin kuin mun oma, miten mä oon selittänyt sen itselleni, että siksi se on palkkio siitä tehdystä työstä. Mutta lohkopalkkiot on tällä hetkellä Bitcoinissa, missähän mulla oli ne koottuna. Täällä. Halvingien historiaa löytyy sitten tästä 2/4 halvingin julkaisusta. Niin täällä mä kävin läpi nopeasti nämä, että ihan alussa, kun Bitcoin lohkoketju käynnistyi, niin ne lohkopalkkiot per jokainen louhittu lohko on ollut 50 bitcoinia. Eli siis todella suuria lohkopalkkioita, mutta silloinhan Bitcoinin arvo oli tyyliin 0 euroa, eli tämä ei niinku varsinaisesti ollut vielä yhtään mitään niille, jotka sitä silloin alkuaikoina on louhinut. Sen jälkeen aina kun yksi lohko louhitaan, siinä menee suurin piirtein 10 minuuttia, eli 10 minuutin välein löytyy 50 bitcoinia. Ja tätä jatkuu sitten ensimmäiseen halvingiin asti, joka tapahtui vuonna 2012. Ja silloin tosiaan on ihan nämä tarkat päivämäärät halunnut tänne laittaa. Niin bitcoinien lohkopalkkio on puolittu, ja tässä on kertonut vielä siis tämän säännön tarkemmin, eli halving ei tapahdu sillain epämääräisesti, vaan niin kuin 4 vuoden välein, kuten monesti sanotaan. Siitä puhutaan aina tällä tavalla, että se tapahtuu noin 4 vuoden välein, koska se on helpompaa kertoa ihmisille, jotka ei ymmärrä louhinnasta niin kuin edes alkeita. Mutta se tarkempi info on se, että kun Bitcoinia kehitettiin, niin luotiin tällainen sääntö, että aina pitää louhia 210 000 lohkoa. Ja aina niiden välein sitten tapahtuu halvingi. Ja se on siis aina puolittamassa vaan sen niin kuin tulevien lohkopalkkioiden bitcoinin määrän. Eli niin kuin tähänkin tarkensin, niin halving ei puolita niin kuin jo olemassa olevien, jo löydettyjen bitcoinien määrää, vaan sen pelkästään niin kuin uusien löytyvien bitcoinien määrän. Eli sitten jatkossa niitä löytyy puolet vähemmän uusia, mitä tähän asti. Ja tosiaan tähän on koonnut nämä kaikki halvingit, eli ne oli 2012, sitten 2016
jolloin sitten tässä lohkon numerossa, kun näin monta lohkoa oli louhittu, niin puolittu 25-12,5 bitcoiniin se lohkopalkkio. Ja sitten tänne ihan loppuun mä oon jokaiseen kertonut aina, että montako suurin piirtein löytyy päivässä. Tähän on semmoinen tietty laskentatapa, mutta oikeasti tämä ei ole ihan näin yksi yhteen, mutta tämä on nyt niin kuin havainnollistamassa sitä, että suurin piirtein miten se toimii, että näitä ei ole, niin kuin, bitcoineja ei ole mahdollista niin kuin löytää tavallaan sitä tiettyä määrää enempää, että se ei ole niin kuin ihan semmoista mielivaltaista, mitä sitten taas niin kuin, tämä euro- ja dollarien printtaaminen monesti on. Että se voi vaan päättää, paljonko niitä tehdään lisää, mutta Bitcoinissa on semmoiset säännöt, mitä ei pystytä murtamaan, ja se tekee siitä niin kuin tosi mielenkiintoisen. Mut joo, eli tässä tosiaan oli 4 vuotta välissä, 2012 ja 2016, ja sitten taas noin 4 vuoden päästä tapahtui halving 2020, ja niin kuin mä kirjoitin, niin mä olin silloin jo itse mukana tässä tohinassa, ja tässä lohkossa sitten tuli 3. halvingi, joka puolitti sen lohkopalkkion 12,5–6,25 bitcoiniin. Ja tässä vaiheessahan niin kuin bitcoinin arvo sitten rupesi olemaan jo huomattavasti korkeampi, mutta ei kuitenkaan vielä näitä kymmeniä tuhansia, mitä tällä hetkellä, missä ollaan. Ja tässä on sitten kertonut, että mitä nyt tulevana keväänä tapahtuu. Eli päästään sitten vielä pienempiin bitcoin-määriin. Ja tässä on niin kuin tavallaan idea se, että kaikki, jotka sijoittaa bitcoiniin niin kuin näin innokkaasti kuin itse, niin me oletetaan, että se kysyntä saattaa nousta tulevaisuudessa tai pysyä edes samalla tasolla, mikä aiheuttaa sitten mahdollisesti sen, että kun se lohkopalkkio puolittuu koko ajan vaan pienemmäksi ja pienemmäksi ja pienemmäksi, niin jos kysyntä pysyy samana ja tarjonta pienenee, niin se voi nostaa hintaa, koska se on ihan vaan tavallinen kysynnän ja tarjonnan laki. Eli sinällään siinä itse halvingissa ei ole mitään sen kummempaa. Mutta se on tosi erityinen ominaisuus sen takia, koska mitään vastaavaa ei oikeastaan ole niin kuin millään omaisuusluokalla. Että mä kirjoitin näihin seuraaviin julkaisuihin just pari esimerkkiä siitä, että tavallaan timantteja on aina mahdollista yrittää löytää enemmän ja käyttää siihen enemmän rahaa, että kehitetään parempia timantin maastalouhimislaitteita ja jos on asunnoista pulaa, niin kun niitä pystytään kuitenkin aina rakentamaan lisää. Minkäs päin nämä mun esimerkit nyt oli? Tämä taisi olla asuntoesimerkki ja tämä toinen timanttiesimerkki. Niin tavallaan Bitcoinissa on haluttu niin kun ratkaista tämä asia, että on mahdollista olla jotain sellaista, että vaikka sulla olisi kuinka paljon rahaa, niin sä voit kyllä hankkia jo niitä Bitcoinin louhintatietokoneita ja niitä laitteita, mutta sä et pysty silti louhiin yhtään sen nopeammin, etkä yhtään sen enempää niin kuin sulle itsellesi sitä kuin tavallaan kukaan muukaan, että sä et pysty niin kuin tavallaan niitä tiettyjä algoritmin sääntöjä niin kuin muuttaa ja tavallaan omaksi eduksi tehdä sitä, vaan että se on tosi jotenkin hieno siinä Bitcoinin ideassa sit, kun sen hoksaa kunnolla, niin kun tajuaa sen, että kaikki, jotka haluaa louhia bitcoineja, niin ne jo samalla turvaa sitä verkkoa, eli tekee siitä vaan niin kuin entistäkin niin kuin pysäyttämättömämmän ja semmoisen, että siellä on oikeasti turvallista säilöä varallisuutta, koska mikään hakkerihyökkäys ei oikein onnistuisi, niin se on jotenkin tosi siistiä. Mutta se vaatii kyllä lukemista ja opiskelemista, että sen hoksaa, että mikä siinä halvingissa on niin hienoa. Mutta toivottavasti saitte vähän kiinni. Ja sitten mä kirjoitin tänne vielä erikseen sit tästä vuoden 2024 halvingista sen, että mä en itse ehkä usko, että pelkästään se halving voisi ensi vuonna käynnistää sitä Bitcoinin bull-markkinaa, vaan tarvitaan todennäköisesti myös löysempää rahapolitiikkaa ja mielellään tilanne, jossa niin kun, sota ei leviä tai ainakaan niin kun, merkittävästi pahene. Että
koen, että niin kun jossain määrin se halving on jo tosi tuttu asia monille sijoittajille. Osa voi olla vähän silleen kyllästyneitä, että hohojaa taas kun tulee joku halving, että toi on jo vanha juttu. Mutta sitten taas toisaalta se mediahuomio voi niin kuin myös aiheuttaa sen, että taas se Bitcoin tulee niihin otsikoihin ja sitä kautta sitten ehkä sitä uutta kysyntää voi tulla. Ja tietenkin nämä tulevat Bitcoin Spot ETF:t, mitkä mahdollisesti jossain vaiheessa hyväksytään, niin kans saattaa lisätä sitä semmoista mediahypeä ainakin siinä Bitcoinin ympärillä. Että on mielenkiintoista nähdä, että voiko tavallaan historia toistaa taas itteensä ja voiko se halving aiheuttaa sen hintanousun, mitä tavallaan sit moni odottaa. Mutta sen takia mä halusin tehdä tämän videon, että käydään vähän läpi sitä hintahistoriaa, jotta sä pystyt niin kun hahmottaa, että mitä voi ehkä olla odotettavissa, jos tavallaan Bitcoinin hinta käyttäytyisi edes suurin piirtein samalla tavalla, mitä se on niin kuin aikaisemmin käyttäytynyt halvingien jälkeen ja halvingia ennen. Sen mä haluan vielä sanoa, ennen kuin mennään noihin chartteihin, että tää on niinku ehkä se kaikista tärkein asia. Mä tuun tän vielä näyttämään ihan konkreettisesti tuolta hintachartin puolelta, mutta niin, mä toivoisin, että mahdollisimman moni lukisi tän tai hoksaisi tän, että halving-päivänä ei tule todennäköisesti tapahtumaan yhtään mitään. Et sellainen ajattelu, että mä ostan vaan siksi, että tavallaan ostan nytten ja odotan siihen halvingiin asti ja sitten varmaan Bitcoin sinä päivänä jotenkin nousee tosi korkealle, niin kaikki sellaiset ajatukset ja suunnitelmat kannattaa jättää niin kuin kyllä ihan heti vaan pois, että ei tule tapahtuun todennäköisesti siinä halving-päivänä niin kuin yhtään mitään mielenkiintoista, että se on vaan päivä muiden joukossa, mutta että siitä hypetetään sen takia, koska se lohkopalkkio puoliintuu siinä päivänä ja kun se lohkopalkkio tai se puoliintuminen tapahtuu, niin se on silleen Bitcoiniin uskoville ja Bitcoiniin sijoittaville hieno juttu, koska se kertoo just siitä, että se algoritmi toimii just niin kuin pitääkin ja varmentaa niin kuin jotenkin sen arvokkuuden ja sen harvinaisuuden, mikä Bitcoiniin on niin kuin sisäänrakennettu. Että se on silleen fundamenttitasolla tosi tärkeä asia, että se halving tulee sieltä ja tapahtuu, mutta ei kannata niin kuin tehdä sijoituspäätöksiä sen takia, että odottaisit vain jotain yhtä tiettyä päivää. Että sillä tavalla se ei toimi, eikä tule toimimaan. Näitä ajattelin, että käydään vielä tuossa charttien puolella läpi tarkemmin. Voin tästä nyt vilauttaa nopeasti siis esimerkkinä, että nämä kannattaa lukea itsekin läpi. Mutta että tosiaan siis, jotta hinta on noussut edes 50% halvingin jälkeen, niin tähän on kirjannut, että montako viikkoa on aina kestänyt per mikäkin halving vuosi. Eli 2012 on kestänyt 8 viikkoa, että hinta on noussut 50% siitä lukemasta, mikä se halving päivänä oli. Nämä on niinku suurin piirtein laskettu, että voi niinku oikeasti heittää yhdellä viikolla sinne tai tänne tämä mun laskelma, mutta yritin olla näissä tosi tarkkana, kun katselin näitä. Ja 2016 kesti 25 viikkoa, eli siis melkein puoli vuotta jopa. Eli niinkin hidasta niin kuin meininkiä. Ja 2020 on kestänyt 23 viikkoa, että on toikin niin kuin monen kuukauden niin kuin odottelu sitten. Voi sitä asiaa ajatella, että onko tavallaan valmis siihen, että kestääkö sitä niin kuin sitten odottaa vielä puoli vuotta sen halvingin jälkeenkin, että tavallaan mitään ei tapahdu ja että kaikki hinta menee vaan sivuttaissuunnassa. Niin sitä on ehkä hyvä punnita. Sitten tänne laitoin nämä, että montako viikkoa on kestänyt, että hinta on noussut yli 100%, yli 200% ja yli 300%. Niin tähän kannattaa tutustua, koska mun mielestä tämä on niinku hyvä tai auttaa mua itteekin niinku tosi paljon kestään sitä semmoista hidasta aikaa, kun mitään ei tapahdu Bitcoinissa, että se oikeasti on yllättävän vaikeaa välillä pysyä semmoisena pitkäjänteisenä, että niin kun antaa vaan ajan kulua. Mutta se on sijoittamisessa yleensäkin kaikista tärkeintä se, että on se kärsivällisyyden taito. Niin mun mielestä tämä auttaa siinä. Mut joo. Siinä oli nyt tollain niin kuin suurin piirtein kerrattuna, mikä on halving. Ja siitä on kirjoittanut varmaan 3 tai 4 kertaa erilaisia
tosi pitkiäkin julkaisuja. Löytyy myös sieltä mun verkkosivuilta jotkut ensimmäiset versiot, niin niitä kyllä kannattaa lukea, että sitten kun sen hoksaa, niin paluuta ei ole, tai että monesti niin kuin se on tosi jotenkin, ainakin itselle se halving oli se yksi Bitcoinin mielenkiintoisimpia piirteitä, mitkä sitten niin kuin sai tekemään niitä sijoituspäätöksiä useampiakin, että en mä ilman halvingia varmaan olisi ikinä niin kuin tähän lähtenyt sijoittamaan, jos mä en olisi hoksannut sitä, että mikä se halving oikeasti on. Että niin. Mut joo, älkää välittäkö tästä alhaalla näkyvästä, tää on vaan toi RSI, mutta sitä ei nyt käsitellä tällä videolla ollenkaan. Tässä tosiaan nämä pinkit viivat kuvastaa niitä aikaisempia halving-tapahtumia, eli tänne on ihan siis päivän tarkkuudella, täällä näkyy täällä ihan alareunassa. Näkyyköhän toi muuten vai onko se mun? Täällä on siis 28. marraskuuta 2012 tuossa, sitten heinäkuun 9. päivä 2016 ja 11. toukokuuta 2020. Ja sitten menin laittamaan tänne nyt keltaisella viivalla tuon seuraavan halving-päivän. Itse asiassa käydään vielä se tässä välissä. Eli täällä lukee nyt, että 18. huhtikuuta 2024. Ja sen päivämäärän on siis napannut tämmöiseltä sivustolta kuin Bitcoin Halving Clock täältä by Bitcoin Worldwide. Ja tämä siis päivittyy koko ajan tänne, että edelliseen julkaisuun mä taisin kirjoittaa, että halving tapahtuu 12. huhtikuuta, mutta nytkin se on sitten jo muuttunut ja tämän arvion mukaan se olisikin 18. huhtikuuta. Ja näitä tämmöisiä Bitcoin Halving Clock tämmöisiä sivuja löytyy siis netistä tosi paljon, ja mä itse tykkään tästä kyseisestä sivustosta, koska tässä huomioidaan niinku se keskimääräinen niinku yhden lohkon louhinta-aika aika tarkasti, mutta se ei ole silleen niin päivän päälle väliä, että tuleeko nämä niinku ennusteet osumaan kuinka oikeeseen. Että tärkeintä tässä nyt on suurin piirtein tietää se, että ehkä noin huhtikuussa 2024 tulee niin kuin tapahtuu halvingi, mutta tuolla itse päivämäärällä ei ole tässä vaiheessa kyllä oikein mitään väliä sen niin kuin mun sijoittamispäätösten kanssa. Että mitenkä mä selittäisin tän, että jos sä luet louhinnasta enemmän, niin sä opit, että se lohkojen louhiminen tapahtuu yleensä noin 10 minuutin välein Bitcoinissa, mutta koska siellä on semmoisia matemaattisia arvoituksia, mitä ne tietokoneet laskee, niin se yksi lohko ei välttämättä aina ratkeekaan ihan siinä 10 minuutissa, vaan se on keskiarvo. Ja mitä enemmän louhijoita tulee niin kuin mukaan siihen lohkoketjuun louhimaan, niin sitä vaikeammiksi ne matemaattiset kaikki laskutoimitukset niin kuin muuttuu, ja se saattaa sitten niin kuin just pikkusen hidastaa tätä halvingia tai pikkusen nopeuttaa, että siinä on vähän niin kuin se, että kaikki liittyy kaikkeen, että kuinka paljon on louhijoita ja kuinka hitaasti ja nopeasti ne pystyy niitä louhimaan, että vaikka se algoritmi on periaatteessa niin kuin muuttumaton, että se vaikeutuu aina, jos louhijoita tulee lisää ja helpottuu, jos louhijoita vähenee, mutta et kuitenkin niin kuin on täysin mahdotonta tässä vaiheessa vielä niin kuin lyödä minuutin tarkkuudella sitä ihan täydellistä halvingin hetkeä, vaan että se tarkentuu koko ajan, mitä lähemmäs mennään, ja se johtuu just tästä louhijoiden tekemästä työstä, että milloin se sitten tulee oikeasti tapahtumaan. Joo, mutta tosiaan niin tässä on nyt nämä päivämäärät, milloin halvingit on tapahtunut, ja mä ajattelin, että käydään nyt ihan ekana läpi se, että silloin halving-päivänä ei tapahdu oikeasti siis yhtään mitään. Eli tämä on nyt 2020 vuoden halving, eli se halving, missä mä olin itse jo mukana. Olin sijoittanut Bitcoiniin, ja tässä chartissa nyt niin yksi tällainen kynttilä on aina yksi päivä. Eli tässä nyt nähdään se, että no toivottavasti näette ton pingin viivan ohitse, mä voin zoomata vielä lähemmäs, mutta että tämä on ollut niin kuin aika isokin pudotus siis tässä just muutama päivä ennen halvingia. Nähdään se, että tässä on niin kuin 4 päivässä Bitcoin tipahtanut 20% alemmas, eli se voi olla siinä mielessä niin kuin volatiilia tällä jo pikkusen etukäteen, että on niin kuin tullut tämmöinen romahdus, että sijoittajat on niin jotenkin täpinöissään
Ja sitten taas, jos otetaan tuolta niin kuin ihan pohjalta tänne, että muutama päivä halvingin jälkeen, 3 päivää halvingin jälkeen, niin sitten se hinta onkin taas jo noussut tuolta pohjalta melkein 23%. Et silleen aika volatiili. Toisaalta tämä meininki oli tollon, mutta sitten taas niinku tämä yksi pelkkä päivä tässä, niin ei tässä ole niinku, ei tässä oikein, se on niinku käynyt ylhäällä, tullut alas, käynyt alhaalla, tullut ylös ja näin. Että varsinaisesti tässä yhdessä päivässä on niinku turha odottaa, että tapahtuu mitään, niinku, että Bitcoin menee kuuhun, vaan että se on sitten tosiaan vasta niinku viikkojen ja kuukausien tulos. Tässä näkyy myös niinku hyvin tämä, mikä oli kaikista raastavinta mulle itselle, tämä kesä sen halvingin jälkeen. Mä hoin vaan itselleni koko ajan, että voita jaksaa odottaa. Se oli siis ihan hirveätä, kun me oltiin tehty tässä just pari päivää ennen halvingia tämä huippu. Tuolta näette täältä ihan oikeasta reunasta, että Bitcoin kävi tuolla 10 000 dollareissa ja sen jälkeen niin kuin vaan kerran siinä kesän aikana päästiin niin kuin pikkusen ylemmäs kuin siihen 10 000, että 10 500 suurin piirtein. Ja sitten ei mitään tapahtunut. Tää vaan meni sivuttain ihan tämän koko ajan ja se oli niin raskasta odottaa. Sitä vaan niinku just olisi halunnut itsekin vaan luovuttaa, että ei hyvänen aika. Koska tosiaan toukokuun niinku puolivälissä suurin piirtein oli se halving ja sitten täällä vielä niinku heinäkuun lopussa tavallaan mitään ei ole tapahtunut. Ja no sitten yhtäkkiä tuli tämmöinen pieni nousu. Mutta tämäkin vaan niinku, oli tavallaan tämä yksi päivä oli mielenkiintoinen ja sen jälkeen taas pelkkää sivuttaissuuntaa, jonka jälkeen vielä romahdettiin alemmas. Et tässäkin niin kuin syyskuussa 2020 nämä tiputukset tonne ihan alimpiin oli niin kuin 18% alaspäin. Et se on oikeasti mulle ainakin aika volatiili liike vielä. Ja sitten edelleen vaan sivuttain. Eli siis käytännössä milloin tässä niin kuin alkoi tapahtua, oli vasta 21. lokakuuta 2020. Eli siinä vaiheessa oli ehtinyt kulua halvingista, oottakaas kun mä katon, 163 päivää. Joo. Eli kuinkahan monta kuukautta toi on? Monta. Ei ihan puolta vuotta, mutta siis kuitenkin. Ja sitten tavallaan tämän jälkeen niin alkoi sitten tämä oikeasti nousu. Mutta joo, se oli siis ensimmäinen halving päivämäärä, että mitä tismalleen silloin tapahtui. Ja sitä ennenhän oltiin siis nähty tämä tuttu romahdus, mikä tapahtui kaikissa pörsseissä. Kaikki varmaan muistaa, että mitä maaliskuussa 2020 tuli koko maailmaan. En nyt sano sitä tässä videolla, ettei tule mitään bännejä heti, mutta että oli tosiaan tämmöinen iso romahdus tullut ihan muista syistä, ei liittynyt halvingiin tämä mitenkään, mutta silti niin kuin se hinta sitten tosiaan pääsi ponkaseen tuolta yli 100 pinnaa halving-päivään mennessä. Tuolta ihan alimmista huipuista toki tämä niin kuin vaihtelee sen kauppapaikan mukaan, että kuinka alhaalla se hinta kävi tuona pahimpana päivänä, mutta kuitenkin tosi mielenkiintoista kyllä tämä hintaliike tässä niin kuin jo vuosi ennen halvingia. Mä menen siihen vuositason kehitykseen kohta paremmin. Sitten mä menen menneisyyteen pidemmälle, eli täällä alhaalla näkyy nämä vuodet, jos haluat seurata. Täällä on 2018, 2017 ja tässä päästään sitten heinäkuuhun 2016, jolloin tapahtui sitten toinen halving. Eli toi, mikä me ensimmäisenä käytiin läpi, oli se edellinen, tämä on toinen halving, ja sitten kohta käydään vielä se ihan ensimmäinen halving läpi. Mä nyt menen nämä päinvastaisessa järjestyksessä, että ei voi mitään. Tässä on, en ole itse ollut siis mukana, ei ole mitään henkilökohtaista kokemusta tästä hetkestä, mutta jos katsotaan pelkästään halving-päivän liikettä, niin se on ollut 6%, eikä ole siis noussut, vaan pikemminkin vaan, koska se on punainen kynttilä, niin se on mennyt vaan alaspäin sen koko päivän. Eli tosi mitätön liike niin kuin silloin itse halving-päivänä. Tässä on pelkkä sivuttaisliike niin kuin taustalla molemmin puolin. Et hyvin tylsä halving ollut näköjään toi.
Mutta sitten jos katsotaan täältä, niin tämä on noussut, ei kun laskenut ennen halvingia 30%, sitten halving päivään mitattuna 17%, ja sitten jos katsotaan tuosta halving päivästä, että sitten se on romahtanut sen jälkeen melkein 30%. Tosin tämä on vain yhden päivän tapahtuma, mutta tämmöinen on kuitenkin käynyt, että mun mielestä näihin on hyvä varautua ja että tietää vähän, että siinä voi olla semmoista volatiliteettia niin kuin sinne negatiiviseen suuntaan. Että jos kaikki odottaa just sitä pelkkää nousua ja huumaa, niin sitä ei todennäköisesti saada, vaan voi käydä niin kuin just ihan tällainen päinvastoin. Että on hyvä mun mielestä pitää mielessä. Ja sitten jos katsotaan taas, niin ennen halvingia, otetaan nyt vaikka täältä niin noin kuukaudessa, tuossa näkyy toi 30 day, niin noin kuukaudessa 79% noussut se Bitcoinin hinta. Että joo, aika volatiilia. Siis toisaalta mä odotan, olisi tosi siistiä, jos tulisi jotain tollasta tälläkin kerralla. Mutta toisaalta en tiedä. En ole ehkä oikeasti varautunut itsekään tommoseen. Mutta sitten kuten tässä nyt nähdään, niin halvingin jälkeen niin kuin kesti, voisiko laskea, että vaikka täällä on alkanut vasta tapahtua tässä kynttilässä. Eli tässäkin on se 165, äsken oli 163 päivää, niin nyt on 165 päivää kestänyt, että on oikeasti niin kuin merkittävästi lähetty nousuun. Ja sitten tässähän tämä sitten vaan nousi, että tämä oli niinku todella pitkä bull-markkina, paljon pidempi kuin tämä, minkä mä oon itse elänyt läpi. Että tässä olisi ollut kyllä aika hurja olla mukana. Ja tässä oli mun mielestä mielenkiintoista se, että se Bitcoinin hinta muodosti niinku oikeasti tällaisia vähän niin kuin portaita, että astutaan tohon askelmalle, tohon ja vielä tonne. Ja sitten tässä välissä aina romahdettiin aika paljon. En ole itse ollut tässä mukana, mutta voin vaan kuvitella, että se on ollut ihan hirveän vaikeaa niin kuin miettiä, että että nytkö se niin kuin lähtee alaspäin. Että tämäkin oli melkein 40% tiputus sitten tuo bull-markkinassa, niin kyllä siinä saa niin kuin pitää oikeasti hatusta kiinni ja pitää olla tosi tarkat ne omat suunnitelmat, että miten aikoo niin kuin selvitä siinä, että jos tulee tämmöisiä, koska nämäkin on ihan vaan muutamissa päivissä niin kuin sitten tipahtanut se hinta. Mut joo, siinä oli toi heinäkuun 2016 halving. Ja sitten käydään vielä se ihan ensimmäinen halving läpi, eli täällä peruuttelen 2016, 2015, 2014 ja sitten päästään tänne 2012. Ottakaas kun mä zoomaan sen hyvin siihen näkymään. Unohdin muuten äsken mainita, että voi katsoa myös täältä sivusta. Näkee niinku sen hinnan, eli ollaan oltu $12. Voi ei, voiko tää pitää paikkaansa? Tuntuu ihan hurjalta, mutta joo, eli tässä on sitten halving päivä. Se ihan ensimmäinen, ja tää on ollut sitten nouseva kynttilä, eli vihreä. No tässäkin vaan 6% toi niinku kaiken kaikkiaan toi niinku suurin hintamuutos siinä päivänä. Eli siis tosi maltillista. Mutta tässä ei ole mitään merkittävää romahdusta tai yhtään mitään niin kuin havaittavissa, että toi on vain 4%. Ja sitten jos ottaa tuosta halving päivästä tänne huippuihin, no 16%. Joo, ihan hyvä. Ihan hyvä silleen, tosi nopsaa niin kuin 15 päivässä sitten noussut se hinta. Mutta sen jälkeen ollut taas niin kuin sivuttaisliikettä. Kuitenkin niin kuin todella tämmöistä tiheetä, että ei oikeasti tapahdu yhtään mitään. Niin siihen kannattaa kyllä varautua. Ja sitten jos katsotaan, no tässä, tää on ollut nopeampi. Jos ajatellaan, että tossa vaikka on alkanut tapahtua ton kynttilän kohdalla, se on ollut vain 50 päivää. Eli tässä huomattavasti nopsemmin on niinku lähtenyt sit se kurssi. Tällä ei melkein pysty suoraan ylöspäin. Nämä on ollut niitä Bitcoinin alkuaikoja, missä kaikki olisi halunnut olla mukana, mutta ei ole ollut. Mutta joo, toi on tosi mielenkiintoista. Tässä on niinku tietyllä tavalla mun mielestä samankaltaisuuksia näissä halvingeissa paljon keskenään, mutta sitten just ihan pieniä eroja. Mutta tässäkin niinku
on ollut tämmöinen 30% nousu, vähän niin kuin oli niissä aikaisemmissakin, että on nousua, on laskua ja semmoista niin kuin volatiliteettia, mutta kuitenkin tavallaan aina näissä on niin kuin päädytty siihen, että sitten lopulta se hinta näyttää tämmöiseltä niin kuin lähes tasaiselta, että ei niin kuin tapahdu yhtään mitään, että on niin kuin ihan vaakaa, kunnes sitten yhtäkkiä lähteekin niin kuin jyrkästi ylöspäin. Joo, mä toivon, että tämä tämmöinen läpikäynti niinku auttaa hahmottaa ja niinku harjoittaa sitä omaa kärsivällisyyttä, että ei kannata niinku sen yhden päivän varaan todellakaan laskea yhtään mitään. Joo, eli sain avattua teille tämmöisen Bitcoinin vuosiin piirtämäni tämmöisen värikkäämmän kartan, jossa tavallaan halusin niinku ilmentää sitä, että Bitcoinin vuodet toistaa semmoista tietynlaista sykliä, tai ainakin nyt on niinku monta kertaa jo toistanut. Täällä Bitcoinin ihan alussa, niin tähän en ole piirtänyt mitään värejä, koska tässä ei ole samalla tavalla logiikkaa, mutta mä jaoin tämmöisen näkymän jo mun siellä Instagramissa storeissa ja ajattelin, että käyn sen nyt läpi vielä tässä videolla. Eli täällä siniset vuodet muodostaa aina niin kuin halving-vuoden, eli tässä alhaalla näkyy tämä aikajana 2012-2013, sitten 2016-2017 tässä, tai niin kuin vaan se 2016 vuosi ja 2020 vuosi tuossa sinisellä. Ja sitten vihreät on ollut yleensä niitä varsinaisia bull-markkinavuosia, eli tässä tapauksessa 2013, 2017 ja 2021. No tässä tietysti tämä on nyt jäänyt vähän ohkaisemmaksi, että se suurin nousu nähtiin niin kuin jo edellisen vuoden puolella, mutta kuitenkin selkeä nousuvuosi eikä laskuvuosi tuokin. Sitten punaisella on merkinnyt kaikki bear market-vuodet, eli niitä on näinkin vähän, vaan 3 kappaletta, ja nekin on niin kuin tullut tismalleen 4 vuoden välein aikaisemmin, eli 2014, 2018 ja 2022. Niin mun mielestä tämä tämmöinen 4-vuotissykli on niin kuin tosi mielenkiintoinen Bitcoinissa, että kuinka kauan semmoinen voi jatkua, jos tämmöinen edes oikeasti on olemassa, kuten niin kuin tähän asti nyt näyttää, että on. Ja keltaisella on sitten merkinnyt niin kuin nämä pre-halving-vuodet, eli nämä on niin kuin aina sitä halvingia edeltävä vuosi, miten niin kuin tuolla englanninkielisissä YouTube-videoissa niistä puhutaan niin kuin pre-halving-vuosina. Eli näiden aikana monesti niin kuin suositellaan aloittaa se Bitcoinin akkumulointi, koska yleensä tämän keltaisen jälkeen on niin kuin luvassa sitten vielä 2 muutakin ylöspäin menevää vuotta. Että se oli itsellä tiedossa, ja tämä ylipäätään tämän syklin tunteminen niin kuin auttoi mua kestään viime vuonna, kun elettiin tätä bear-markkinaa, niin kun tavallaan tiesi, että yleensä se Bitcoinin bear-market on kestänyt vaan sen 1 vuoden aina kerrallaan, niistä oli jotenkin niin kuin helpompi kestää, kun ajattelin, että kyllä tämäkin ehkä vaan niin kuin vie sen 1 vuoden suurin piirtein, että sitten se toivon mukaan on niin kuin ohi ja helpottaa, ja ainakin toistaiseksi näyttää siltä, että sillä ei kävi. Eli jos tässä katsoo näitä prosentuaalisesti näitä hintamuutoksia, niin tämä keltainen vuosi, mitä me nyt eletään, eli 2023, niin ollaan noustu noin 130% tuolta ihan pohjalta mitattuna. Sitten punaiset vuodet on, tässä näkyy 70%, mutta sitten jos otetaan tuolta ihan huipulta, eli mennään vähän tuonne vihreän vuoden puolelle, niin siinä tulee melkein se 80% laskua täyteen, eli alamäki, edellinen alamäki otetaan suurin piirtein noin, tämäkin oli 80% alamäkeä, ja tuolla tämä viimeinen, se ei kyllä nyt varmaan näy teille, taas noin, tämä viimeinen alamäki, joo, 80%, jopa ylitä. Eli ne on niin kuin ollut 4 vuoden välein hyvin selkeät, ja sitten nämä nousut on ollut taas sit ihan mitä sattuu, eli täälläkin niin kuin ihan järkyttävät prosentit, melkein 7000%, tämä pelkästään 1 vuosi. Tässä taisi olla 2000, jos muistan oikein, joo, 2000%, mutta sitten nyt tämä edellinen vuosihan jäi niin kuin merkittävästi pienemmäksi, että päästiin alle 200. Niin kuin sitten 2021, että se suurin nousu tosiaan oli tapahtunut jo tässä edellisen vuoden puolella.
Et mun mielestä tää on tosi mielenkiintoista. Ei voi yhtään tietää, mitä tulee tapahtuun, mutta tää on kuitenkin hyvä tuntea, että tämmöinen on olemassa, että tällaisen hinta niin kuin on käyttäytynyt aikaisemmin ja tämmöisethän voi milloin tahansa niin kuin rikkoutua. Eli mikään ei takaa sitä, että kaikki menee vaan niin kuin ylöspäin, mutta että tämmöisiin asioihin niin kuin monet kiinnittää huomiota. Ja se voi itsessään jo sitten olla yksi syy, miksi se hinta käyttäytyy tietyllä tavalla, että jos ihmiset ostaa sitä täällä sen takia, että ne uskoo, että se nousee, niin onko se itseään toteuttava ennuste, niin ei voi tietää. Joo, ja sitten yksi juttu vielä, minkä haluan näyttää niin kuin tästä, tämä on niin kuin sama Bitcoinin kuukausichartti kuin toi äskönenkin, mutta tässä vaan ei ole nyt niitä värikoodeja tavallaan näissä eri vuosissa. Mutta kun nyt tosiaan eletään sitä 2023 vuotta, mikä on tavallaan sama vuosi kuin 2019 ja 2015, eli samat vuodet, jotka on niinku ollut aina se vuosi ennen halvingia, niin musta on tosi mielenkiintoista tarkastella sitä, että miten tavallaan ne kuukaudet on niinku kulunut aina siinä kyseisenä vuotena. Et nyt jos tarkastellaan sitä 2023 vuotta ja verrataan sitä niihin edellisiin, niin kun jos äskeisestä chartista muistat ne keltaiset vuodet, eli 2019 ja 2015, niin ne oli keltaisia vuosia, niin tämä on yrittänyt niinku selittää jo tuo Instassa monta kertaa, mutta musta se on tosi mielenkiintoista niinku vertailla, että millä tavalla niinku ne vuodet toistaa itseään, että miten ne kuukaudet käyttäytyy. Ja mä tykkään erityisesti tehdä tätä niinku vertailua just kuukausikynttilöillä sen takia, että kuukausi on kuitenkin silleen aika pitkä aika jo, että siinä niinku ehtii jo tapahtua aika paljon, mutta sitten kuitenkin niinku se myös lisää sitä pitkäjänteisyyttä, että kun tarkastelee, että mitä kuukausikynttilöissä on tapahtunut, niin tulee niinku se, jotenkin se suunta paremmin ehkä esille. Että sitten jos tuijottaa vain jotain 1 minuutin charttia, niin se on aika sotkua, eikä siitä niin kuin näe välttämättä yhtään, että mitä niin kuin on jo tapahtunut. Mutta joo, niin jos käydään läpi vielä nopeasti tässä välissä se, että miten tavallaan nuo aikaisemmat keltaiset vuodet, eli ne pre-halving vuodet on niin kuin kulkenut, niin 2015 täällä on, niin kuin näette tuosta alareunasta, että tänne tulee tämä tammikuu, ensimmäinen Jan 15, niin tässä niin kuin tavallaan se kuukausi tai vuosi on alkanut hirveällä laskulla, eli 1. tammikuuta ollaan niin kuin oltu näin korkealla ja sitten hinta on tammikuun aikana romahtanut vielä niin kuin tosi alas, mutta sen jälkeen niin kuin periaatteessa se koko vuosi on, jos katsotaan tuonne niin kuin tammikuun alkuun 2016 asti, eli yksi kokonainen vuosi, niin hinta on noussut sit kuitenkin sieltä ihan alimmista pohjista sen noin 200%, riippuen nyt mittaako sen tuohon niinku vuoden korkeimpaan kohtaan. Niin mä tykkään niinku mun Instagramissa käyttää niinku näitä vuoden ääriliikkeitä tavallaan, että aina mittailee niitä tapahtumia sieltä vuoden alimmasta kohdasta korkeimpaan kohtaan. Niin se jotenkin kertoo mun mielestä aina enemmän, että mitä kaikkea sen vuoden aikana on tapahtunut. Mutta joka tapauksessa niin tässä nähdään, että tammikuu on ollut tämmöinen tosi paljon alaspäin menevä kuukausi, mutta sen jälkeen on menty paljon vaan sivuttain se elokuuhun asti. Ja sitten tässä on mun mielestä mielenkiintoista, että vaikka yleensä sanotaan, että Bitcoinissa syyskuut on niin kuin punaisia kuukausia, jolloin se hinta romahtaa, niin nyt tässä on käynyt niin, että syyskuu olikin vihreä kuukausi ja sen jälkeen myös koko loppuvuoden kaikki kuukausikynttilät on pysynyt vihreällä. Ja enimmillään hinta on noussut jopa 130% melkein sinne vuoden loppuun asti. Eli musta tää on mielenkiintoista, että syyskuu oli vihreä ja sen jälkeen myös loka, marras ja joulu oli vihreitä. Ja mä nostan tän esille siis sen takia, että me eletään tätä vähän niin kuin samaa keltaista vuotta nytkin, eli sitä pre-halving vuotta. Ja musta se on mielenkiintoista, että tälläkin hetkellä me ollaan myös muodostettu Bitcoinin hinnassa tämä sama juttu, että syyskuu olikin vihreä kuukausi, vaikka melkein aina se on punainen. Ja nyt on sitten mielenkiintoista nähdä, että kun myös lokakuu oli vihreä, että voiko käydä se sama efekti, mitä tavallaan silloin kävi.
jos me nyt mitattaisiin tästä syyskuusta, että Bitcoinin hinta nousisi sen 130%, niin kuin silloin nousi tonne vuoden loppuun asti, niin me oltaisiin 56 000 dollaria sitten siinä vaiheessa, kun tämä vuosi päättyy, että toivotaan, että näin ei käy, koska haluaisin päästä ostamaan paljon halvemmalla. Mutta mun mielestä se on vaan mielenkiintoista nähdä, että toistaako niinku historia itseään siinä. Bitcoinin hinnassa on paljon tällaisia samankaltaisuuksia havaittavissa, että just niin kuin käytiin läpi, niin nämä bear market-vuodet toistaa hyvin paljon itseään, niin sitten se on tosi mielenkiintoista nähdä, että tuleeko niinku tämä sama asia toistuun, että syys, loka, marras, joulu saadaankin 4 vihreätä kuukautta putkeen. Niin tämä on nyt semmoinen asia, mitä mä niinku seuraavaksi aion tässä loppuvuoden ajan seurailla. Ja sitten jos verrataan kuitenkin tähän 2019 pre-halving vuoteen, niin täällä taas hinta on toiminut sillä tavalla, tavallaan samankaltaisesti kuin tänäkin vuonna, että lähdettiin niin kuin alkuvuodesta ylöspäin ja noustiin tonne kesään asti jopa yli 300%, mutta sitten se, mikä poikkeaa nyt tämän vuoden kanssa, on tosiaan se, että hinta menikin pelkästään loppuvuoden alaspäin. Eli tässä vaihtui vuosi, niin kuin näette tuolta alareunasta, niin tämä oli niin kuin juhannuksen tienoilla, kun tehtiin tämä vuoden huippuhinta, niin sen jälkeen niin kuin pelkästään alaspäin melkein 50%, kun toi hinta on niin kuin laskenut sit siinä enimmillään. Niin musta se on jotenkin mielenkiintoista, että nyt ei ilmeisesti niin kuin tänä vuonna tehäkään ollenkaan samalla lailla kuin mitä tämä edellisen niin kuin keltaisen vuoden aikana tehtiin, vaan että tässä niin kuin, jos nyt käytetään teknistä analyysiä sen verran, niin tässähän Bitcoin oli muodostanut sen edellisen syklihuipun ja sitten me muodostettiin niin kuin alempi huippu. Ja tämä oli niin kuin jotenkin selkeää, että tästä lähdetään alaspäin, koska hinta ei onnistunut niin kuin meneen ylemmäs kuin se edellinen huippu, vaan se meni alemmas. Ja nyt on mun mielestä mielenkiintoista, että me ollaan niin kuin muodostettu hinnassa täällä jo huippu, mutta sitten tässä on niinku yksi huippu ja nyt me on tehty niinku jo korkeampi kohta. Että tämä on niinku trendin näkökulmasta tosi paljon niinku parempi signaali kuin edellisellä kerralla. Että se hinta on tosiaan niinku pystynyt luomaan jo niinku tämmöiset niinku pomppu ja toinen pomppu niinku sitä ylemmäs. Että nämä on yleensä semmoisia trendiä vahvistavia asioita, että kun luodaan niinku korkeampi kohta ja sitten seuraava korkeampi kohta. Ja sama niin kuin alaspäin on huomattavissa, että luotiin se pohja ja nyt on luotu niin kuin korkeampi pohja. Niin tämä on niin kuin tosi hyvä merkki siitä, että se bull market on niin kuin alkanut jo tällöin, kuten mä sanoinkin siellä mun tilillä tuossa alkuvuodesta, että mun mielestä se bull market starttasi, että nyt niin kaikella ostetaan mitä vaan irtoaa ja toivon, että en olisi häitä järjestänyt tänä vuonna, niin olisin pystynyt ostamaan enemmän, mutta nämä on näitä elämänvalintoja. Ei voi mitään. Mutta tämä on niinku siis tosi erinäköinen siinä mielessä tämän vuoden hintakehitys, mitä tämä 2019 vuosi. Että tämä muistuttaa ainakin mulla niinku enemmän tätä 2015 vuoden versiota, että täällä muodostettiin niinku korkea kohta ja sitten loppuvuodesta niin kuin vielä korkeampi kohta ja no sitten se halving vuonna vielä jatkoi niin kuin seuraavan korkeamman kohan ja näin poispäin ja sitten se olikin vaan tonne ylöspäin sen jälkeen se kehitys. Niin tämä on jotenkin mielenkiintoista, että vaikka mikään ei niin kuin varmasti mene ikinä identtisesti, niin jotenkin se on kiva niin kuin tuntea sitä taustaa, että jos on jotain samankaltaisuuksia löydettävissä, niin sit pystyy niin kuin vähän ehkä edes varautua niihin eri skenaarioihin. Mutta joo, mä en käynyt tällä videolla enempää mitään teknistä analyysiä läpi, kun mä luulen, että tuossa halvingissa oli jo itsessään ihan tarpeeksi sulateltavaa. Mutta toivottavasti tästä videosta oli sulle jotain hyötyä, ja ehkä nähdään taas ensi videossa jossain vaiheessa. Moikka!